Tissi senkin likainen arttu. Sori, en voi näyttää tissejä. Tulee vihasta. Itse asiassa voinpa. Sinun tissit. Kari, sinun tissit. Ole hyvä. Sinun Rokille tissit. Kelpaako? Mä unohdin, me jätin tähän kohtaan. Saori-san, moskaste RK-no-lentsyyni kikikomuki deska? Takai me mennään puhumaan RK:lle. Karera ga naze kawaii-shinia o sagashite to ka kininarimasu. Nara boku mo ikimasu yo. Hitori ja shinpai desu. Daijoubu. Te roke wa menne. Mada akarui shi, hitome no aru tokoro de yarimasu kara. Sore ni watashi hitori no hou ga, aite mo kuchi ga karuku naru desho. Tashika ni sou kamo shiremasen kedo. Päävällä from kakkos. じゃ 10 分に1回安全確認の。このカルワクナラカルホイレッキマス。いえ、それも遠慮してもらいます。へえ。あ、なんかスカイワーカードメデシヒロス、ウェルズヴィランス。オッケー。マウルエツァレッキマスナラカルホイガ。サーリ。カマー。Teleportti. Olis ne ollut edes Wookie... Ivo-kantti. Ivo-kantto paras. Miks mä meinaan aina sanoa Wookie-hantti? Meitä ne olis ollut Chewbaccoja kauhean kasa. Toisestakin pelattu, mut kaikki lähti kuoli OP-hallinnalle. OP-hallinnalle on paras. Se on hyvä, kun pelattiin apia kaikkien kanssa. Hello, Mr. Bartender. ようこそいらっしゃい、沙織ちゃん。嬉しいね、来てくれて。お邪魔します。もう、わらびて、チネヨルクウィフマッピー。ターボーと仲良しの先生よね。おしゃのエネマッピー。あの子は今日、一緒じゃないの？ええ。そう。じゃあ遠慮なく、ガールズトークできちゃうね。なんだい、マリネ。それだけは、わくらしてるし。それじゃ俺が、お邪魔みたいになるじゃないの。ああ。マスターは乙女心分かってくれるから許してあげる。Siksi tää ei jaksa palkaa. Niin, ei jaksakaan. Jos se olisi niinku enemmän enemmän mappei, koska kuitenkin se planeetta on massiivinen. Kyllä ne varmaan voisi käyttää vähäistä mielikuvitusta. Eikä se haittaisi edes, jos meillä olisi esimerkiksi joku beissi siellä käytössä, mistä on sähköt mennyt. Tai sillä, että ne sähköt vaikka vilkkuu jossain, että siellä on joku valo, mitkä välkkyy vähän väliin. Niin, se kun sieltä tulee evo, kuulet joku evokin menevä siellä vittu käytävissä, sä oot silleen mietin nyt hallinnalle tulee vittu käytävää pitkin äijää, jossa siivouskomeros piilossa peltipurkkina, silleen älä tule alle. Sit sä kuulet vaan se torvea siellä oven toisella puolella. Etto. Nani nomukaan majotten desu? Ii jo. Näissä ole taaboonga iriteri botolin nonjaina. あいつ最近つけが溜まってるし。いいゾンビスターバスペリ。ありがとうございます。それは基づいて、
Mikä se spin-offi oli? Eikö se ollut joku planeetta, missä sinne lähetti porukkaa? Ja sehän oli joku virus, mikä muutti porukasta zombeja. Kun sehän oli ihan Canon juttu. Tämä Canon spin-offi siis. Honto, nandaka kakkoi. Sonna, o ftari ni iwareruto kyoushiku shichaimasu. マリネと美人が2人並んでると、なんかこう、年がいもなく浮き浮きしてくるね。あら、本当だ。今日マスターいつもより12ヶ月は若く見える。それじゃいつもと変わんないじゃないの。ジョー、マスダ。それ、ジョー、アーモン。マスターがそれ以上。アーモンという。かっこよすぎちゃうじゃない？ああ、本当ですね。ブラックオーキッド。オッケー。 Se on mahdollista. Hetkinen. Tarkko mä tsekkaa, mikä vittu? Mua kiinnostaa, meinaa se erittää paljon. Missä on mun internetos? Star Wars Zombies. Star Wars Zombies. Death Troopers oli ainakin yksi. Death Troopers oli se novelli, mikä tätä noin Joe Schreiber teki. Sitten siellä oli erikseen kans tota noin niin... Dathomirin Witchcraftin nekin pystyi tekemään zombeja. Se Dathomirian Night Sisteri osas summonata tota noin jombeja kans. Sehän tuli tota noin Clone Warsia aikana, niin Daka käytti sitä Resurrection-spelliä revaamaan groupin nyt tota noin ruumiita, jotka rupes tappelemaan tota noin Separatist Forcea ja Grievousta vastaan. Sitten tuli tota noin parasiittisia brainwormeja, mitä se käytti kans. Se Genosian Queen käytti ja kontrollasi niitä korpseja kanssa. Et Queen Karina the Great käytti hän kanssa niitä. Sitten Yoda encounterasi todella paljon epäkuolleet Sith Warrioreita Morrowindis. Ja sitten oli Project Blackwing, minkä piti tuoda tota, no niin, kuolemattomuus. Mut sen sijaan teki niinku kannibalistisia zombeja justiinsa. Niin, sitten tuli se Undead Troopers, eli se on se Death Troopers todennäköisesti justiinsa. Tarkin muutama on tollanen zombi-juttu. Jos koko Star Wars hommas. Mä tiedän vaan se yhden novelin, jonka nimi oli Death Trooperi. Ei voi se enempää ollut keskittynyt siihen asiaan. Jees, kasi Arkeenia ei taitakistakaa. Jitsua sokora juu ni ilkotoa ilmda, kato saa. Vai kaikkia loke?彼らも仇から。RKですかと聞かれて、はいそうですとは言わないんだ。そうね。しかもサオリちゃん、彼らから結構ディープな話を聞かなきゃいけないみたいだし、そうなるとちょっとだけ難しいかも。ちょっとだけですか。多分なたはしゃ怖かったし、ティーピスタグジュ、そしてなんか叩いた。RKから近づいてくるよ。 ただ、その格好だと硬すぎちゃうから、少し隙のある服とかメイクにするといいかな。なるほど。そりゃいい考えだ。隙のある服とメイク。おい、タスコだよ。カーボーから聞いてるよ。サオリちゃんがその気になったら、カムロ町のキャバ嬢たちも顔負けだって。それで前から興味があったの。ノーアルタカは爪を隠す。 だね。キャバ嬢みたいな格好をするということですか？これからすぐに？ Mä muistan, että viime Judgmentissa toihan pistettiin just hostess-kuvi. RK には効きそうな作戦だ。
よかったら私が見繕ってあげるから、沙織ちゃんはその中から気に入った服とかを選んだらいいわよ。わかりました。じゃあお言葉に甘えてお手数ですがお願いします。オッケー、任せてって。もう Ivokkeen lisäksi siellä on epäkuolleita Ivokkeen. Kumpi olisi pahemmin, normi Ivokki vai epäkuolleita Ivokki? Jaha, mä pääsin tähän hommaan taas. Molemmat. Mm. Boink. Tällä ei ole mitään väliä, mitä mä laitan tähän. Huvittaa vaan, että pääsee tekemään tätä taas. Päästäis tekee tätä. Niin, molemmat joo, todellakin. Pistät sen ison kanssa Ivokkeen juoksen tälle ja sit sä olet epäkuolleet Ivokit samaan aikaan. Silleen... Epäkuolleet Ivokit vois olla ihan NPC, mitkä käy kumminkin päällä. Tasapainotuksen vuoksi. Sehän on vähän epäreilu, jos olisi vaan se yhden puolella koko ajan, että siellä on kauhean kasaneet kyllä. Tässä on hyvä musiikki. Kyllä mä ainakin heräisin tällaiseen musiikkiin. Mietin nyt. En mä tiedä, onko tää hyvä heräämiseen. Oh god. Ja taas se haukutus tulee. Mee pois, haukutus! Mee pois! Kiitos. Arvostan. Naruhodo. Kore wa Taboo kara kiitetä toori toyuka. Sore ijou ne. マリさんの前でこんな格好、なんだか恥ずかしいです。何言ってるの、本当に綺麗。ブープス。いや、そんな。本当に大丈夫だってば。うん、まだ何か足りないみたいね。え、最後に必要なのはプライドよ。私は綺麗だっていうプライド。でも私、そういうのは。じゃあ弁護士としてのプライドは、それはあるでしょ。うん、弁護士としての。いや、おっ、あ、ありがとうございます。 OK、 バッチリ。ほら、見てみて。はい、やっぱどうやった。男たちもみんなほっとけないって顔してるよ。こんな気分久しぶりです。ありがとう、マリさん。RK の連中に会いたいんだよね。それだったら私と一緒にスカウトされに行く。スカウト？ RK はガールズバーとかキャバで働いてくれそうな子を見るとすぐ寄ってくるの。特に多いのはそこの占領通りね。二人で歩いてみようか。いいんですか、そこまで付き合ってもらっちゃって。私も沙織ちゃんのメイクがどれくらい効果あるか見たいし。
いいの。こちらこそ迷惑じゃなければ付き合わせて。Totta, helvetissä me meidän pyörimme sen yön perin. Ihme kauan tuossa kesti, kun se heitti, kun se tuli yöaika jo. Tai no, ilta-aika. Shinjakavari. Niin se oli se ihme, tuu, girls baarin johtaja. Voisipa kerätä, mitä on tarjolla tälläkin. Kato, voin. Tuolla ei ole mitään. I see stuff. Excuse me. Coming through. Pois täältä. Räy. Toi vaan jumeittaa tosa. Näin, mä olisin kiven. あの、いやちょっとごめん。お姉さんたちかっこいいね。今日はどこか飲み行く感じ？それともこの辺の店で働いてるとか？うん。女二人寂しく飲み歩いてるとこ。ねえ、ねえ。だったら俺に奢らせてくんない？いい店知ってんだ。いくらでも飲ましてあげるよ。うわすごい羽振りいいんだ。でも私たちめちゃ飲んじゃうよ。大丈夫？ダチがやってる店があるんだよ。そいつもお姉さんたち連れてったら喜ぶと思うし。はあ、ちょうどいい時にお兄さんたちに出会えたかも。だって今夜は私。めちゃくちゃになりたいなって思ってたから。何何どうしたの？最近年下の悪い男に捕まって、彼ってすごく束縛するから私もいい子でいなきゃって思い詰めちゃってたの。だから今夜だけ自分へのご褒美に自由になっちゃおっかなって。あら沙織ちゃん、そんなこと私にも言ってなかったのに。俺でよかったら一緒に乱れますけども。沙織ちゃんとめちゃくちゃになりたいっす。でも今一緒にいて楽しいのは RK の人たちだって聞いてきたから、あそこの人たちってなんかいろいろすごいんでしょ。沙織ちゃん、やっぱり RK の人とじゃなきゃ嫌なの？私はこの子たちも可愛いと思うけど。ほう、なるほどね。だとしたら俺たちって運命の出会いだったのかも。え？それってどういうこと？まさかもしかしてあなたたちって。まあ大きな声じゃ言わねえけど、RK の中でもちょっと知られてるもんでね、俺ら。少なくとも俺らなくしては今の RK にはなってないよな。俺もここまででかくなるとは思ってなかったさ。カムロ町って今みんな RK が仕切ってるんでしょ？まあね。ヤクザが幅利かす時代は終わったからよ。もう神器とかご苦労の伝説とかも通用しねえ。これからはいかにルールのねえアンダーグラウンドで戦えるかがものを言う。壮絶な世界、かっこいい。そういえばこの間RK の人たちで誰か探してたみたいだけど、何年か前に姿を消したとかっていう。あれね、あん時探してたのはガールズバーのマネージャーだった男だな。さすが、お兄さんたちは情報通なのね。5年前にある日突然姿を消したってやつだ。カムロ町じゃ珍しくもねえ話だけどね。
何それ面白そう。結局その人は見つかったの？いや、さすがにダメだった。そいつは可愛いって男で、この町じゃ毒にも薬にもならねえ。この可愛い、それがある晩昔の知り合いらしいのに囲まれてたんだってさ。多分過去によその町でトラブってたんだろう。そんで押し問答した後、最後には無理やりバンに乗せられてった。ちょ待って、呼び。以来やつは姿を消したままだ。それってつまりどういうこと？どっかよそで殺されたんだ。河合が生きてりゃ町に戻ってきてるはずだ。店からの給料もまだもらってねえ分があったらしいからな、うん、ってことは今頃海の底か山の中にでも埋められたんだろうってことになった。その河合の昔の知り合いたちって誰だったの？さあね、10人近くいたみたいだ。見た目は仇の若いやつらで、女も混じってたんだと。でももう5年も前のことだからな。ほう、group of civilians, old acquaintances. Niitä on pakko olla ne samat tyyppiä, jotka graduatessa, että mikä se oli, Kuroi High vai mikä se nyt olikaan. Kuroi Universe tai joku tällainen mesta. Sitten on varmaan samat 3 jatka, mitä me nähtiin, plus jotain muita. Niin Kurokava Akademi, ei Kuroikava. Vittu, mulla on yksi i liikaa. Sono mokugekidan ga aru toyukoto wa 誰か河合信也がバンに押し込まれるところを見てたということですよね、5年前に。そう、見てたのは河合が働いてたガールズバーの子だ。まあ俺らはその子に話を聞いたってやつからまた聞きしただけだけど。そのお店の場所は神室町で5年も前のガールズバーだぜ。もうどこにあったかなんて分かんねえよ。その間に何百件も潰れちゃ新しくできてんだからよ。じゃあそもそも誰が今になって河合を探そうとしたんです？ RK はその誰かから人探しを依頼されたわけですよね。そいつはもうちょい上に聞かなきゃ分かんないんだからさ。それよりちょっと待った、こっちからも一つ聞いていい？はい。さっき沙織ちゃん可愛いシーンやって言ってたけど、なんであいつのフルネーム知ってんの？俺ら言わなかったはずだけど。なんだと？もしかして最初から可愛いのことを聞きたくて俺らと話してたわけ？何者？何をするんです？その手を離して。誰なんだお前？お前らに名乗る名はない。この手を離せ。この私に暴力や脅しは通じない。なんだ、急に本性出してきたじゃねえか。ならこの手はなんだ、震えてるじゃねえか。むしゃぶるいってやつだよ。そんな男たぶらかすような格好して言うよね、沙織ちゃん。ああ、ざけんじゃねえぞ姉ちゃん。沙織ちゃん、あれ？ケニア、目障りだぞ、チンピラ。えい、そっちは。東さん。てめえ。たく、たちの悪いチンピラが増えたもんだ。あの。礼なんていらねえ。この街歩くときは気をつけな。特に美人。ありがとうございます、東さん。だから礼なんて。え、なんで俺の名前？城崎です、現代法律事務所。おいえい、お久しぶりです。嘘だ。いや、これは気がつきませんで、城崎先生。しかしすげえっすね、見違いましたよ。ほんまリサ röökeä rukki. Ei sun voi loppu röökit kerran. Charles RK manager Toru Higashi. Higashi oli kova jätkä. ありがとうございました、東さん。私はともかく、マリさんを危ない目に遭わせるところでした。
本当に助かりました。ロッキーのバルーギョンマルーサイリン。おが。かっこいい。私タイプかも。さっきのやつはラッキーラギ。RK ですね。最近街中で調子づいてるんですよ。うん、よかったら安全なとこまでお送りしますよ。いや何、俺も最近は暇してるもんだ。あら、そうなんですか。ちょうどいいですね。暇な者同士、今夜は楽しく過ごしません？うん。じゃあその前に八神さんに電話を入れさせてください。うん。八神の野郎、何してんですかね。白崎先生の電話には通行類内に出ろってんですよ。出ません。おかしいですね。もう一度かけてみます。Mitä sitä Kamille kävi? Mä en muista. Koska tää varmaan edennyt vähän sen. No cigarettes makes Rocky a dull boy. I'm not insane. But I might be going insane if I don't get my cigarettes. ああ、でもこうしてみると最近似たような話を聞いたよな。今度の河合も三越芝と同じ過去にいじめ加害者だったやつだ。それが二人とも殺された。どうでしょう。神室町では何らかのトラブルで姿を消す人が少なくありません。理由は大体金か女か。河合もそんなケースの一人なのでは。確かにね。河合の件はこちらでもう少し調べてみます。 RK が車を乗って街の情報もまだ保存なはずですから。やべっしゃす。ああ、よろしく。やほう。トゥパカスティー。ああ。Onko se kokeillut vaihtaa siihen sähköröökiin? Kenties. Mä tiedän, että se sähköröyki ei ole se paras vaihtoehto missään helvetin nimessä, mut... Ainakaan te kokeilla. Jotenkuten ainakin. Tai jottain. Harrastin se sähköröyki pelleily 2 vuotta. Ei auttanut. Entäs purukumi? Mun pappa esimerkiksi teki sitä, että se vaihtoi kokonaan röykistä veksi ja rupesi käyttää erittäin vahvaa jenkkipurukumia. Entäs tikkari? Sä tarvit jotain, mitä sä pystyt tekemään sun kädellä samaan aikaan. Ja ei, mä en puhu vänkkäämisestä. Se nyt ei ainakaan vaihtoehto. Onko sinulla jotain sille, mitä sä pystyisit tekemään röykin sijasta? Joka kerta, kun sinulla kokee tekee mieli röykiä, onko jotain, mitä sä pystyt tekemään jossain? Tai ottaa sen sijaan? Otat vaikka sisu tai joku tällainen. Tai sitten sä otat tikkarita jotain, jotta siihen suunta. Jagami-san. Amasawa. Tässä Amasawa haluaa. Pakko päästä röykistero runkkaudun säärillä. Mulla itse asiassa oli vanha luokkalainen, joka teki tota yläkoulussa. Semmoinen kuin Miska. Vittu jätkä saatana käyttäi hevosurvoja ja kaikkea. Vittu sillä oli maailman suuri vitu kulli. Enes vitsaile. Se äijä veti kerran kesken tunni. Vittu dikkinsä. Luokassa esi, heitti sen pulpetin päälle, otti mitaa ja mittaa se oli 26 senttinen levos. Kaikki vaan katsoi vieressä, mitä vittua sä duunat, Miska? Äijä vaan sanoi, mä halusin tietää, kuinka pitkä mulla on. Vitu äijä. Saatana. Silläkin jatka oli niin paljon kaikkea pääsi vikaan, mutta se oli kyllä kova jatka.
Älä nyt, se oli ihan hiilivetin häröä äijä. Ja hauska samaan aikaan. Arigatou gozaimasu. Nyt tuli mikään norsukärrä. Älä! Silloin kunnon norsukärrä. Mä en muista, miten se meni. Kuka se toinen jätkä oli? Mä en yhtään muista sen nimeä enää. Ne oli ollut tunnilla. Tai ennen tuntia justiinsa, niin kun sanotaan 5 minuuttia, niin kun opetulee noin luokkaa. Ja toinen jätkä vetäisi ihan täysin, pamotti Miskaa suoraan kasseilla. Miska romahtaa siihen niin istumaan maahasta, vittu seinää vasten. Opettaja tulee luokkaan ja sanoo, no niin, kaikki istumaan. Kaikki menee istumaan, paitsi Miska, joka on sivussa. Ope menee istumaan paikalle ja katsoo, että Miska, mene sinne paikalle. Sitten Miska sanoo, anna mun keräillä itteni hetken aikaa tässä. Koko vittu luokka räjähtää nauruun. Toinen kerta, kun mä olin kävelemässä himaa saatana koulusta. Mä käydyin katsomaan, kun äijä on sen bussiin pysäkillä. Vetelee helikopteri siihen. Ja kaksi opettajaa tulee sieltä ihan silleen normaalisti. Se kattoo mua ja vilkuttaa sieltä autosta sieltä, morro. Sitten se kääntyy kattoo Miskaa. Se auto hidastuu hetken ja näkee, kun Miska vetää vittu helikopteri siihen. Sitten se kaasuttaa niin vitullista vauhtia haneen. Mä pysähdyin hetkeksi, että mitään vittu just tapahtuu. Bussi tulee siihen pysäkillä. Se avaa oven. Kuski kattoo Miskaa. Miska vetää vieläkin lupteri. Kuski laittaa ovenkin, ajaa pois. Se Miska vaan katsoi, että mitä vittu just kävi, ja mä vaan räkätän paskas nauru tien toiseen puolelle, samoin kuin mä kävelen himaan. Katsoit just osoin ja tuomasta tonne naiset tykkää katkarupusalaatista. No, jotkut on vegaaneja. Ja jotkut on taas sitten sille, ne haluaa vähän se lihaa siihen salaattiin. Ei ainakaan ne ottaa sitä HK Blöd. Vittu. Hisayoshi Shimada. Okei. Kas tajatte ongelmaa? No. What is your issue? Nanda. Versus? Jitsuwa. Soa. Hou. Mikäs kirous tää jätkillä on? Nää. Tähän kun laittaa pienen sipulirenkaan, kun on niin kreikkalainen slotti valmiina, että just ja kaikki. Vittu. Sitten tulee myös mieleen kerran, kun me oltiin tota välitunnilla. Miska oli siellä hengaamassa ja röökäs justiinsa. Itse asiassa Miska ei ollut röökannut sillä välitunnin mitään, mutta kun se oli kädet siellä taskussa, se housun taskuis, niin ope tuli paikan päälle, kun se tiesi, että Miska röökaa siellä, niin se oli, että hei Miska, ota se kädet pois sieltä taskusta ja anna se rööki tänne. Sitten Miska sanoi, että ei mulla ole rööki, en mä poltun. Ope sanoi, että älä puhu paskaa, anna se rööki tänne, Miska, pistätkäs, ei oo rööki. Sitten ope sanoi, että ai sulla on taskus. No ope sujauttaa käden suoraan Miskan taskuun. Miskalla sattumoisin on reikä housun taskussa. Ja mitä se jätkä oli kosketellut? Se vittu oma kulliin saatana, kun siellä oli reikä, mistä oli sujauttanut se siihen. Niin ope oli koskenut siihen, ottanut käden takaisin ylös, kävely äkkiä pois ja se Miska kattoisi silleen vitun pirneä. Silleen, että ei saatana. Vittu mä nauroin paskaan nauruun siellä kesken. Vitun piha porukka kattoi, mitä vittu mä vaivaa. Vitun Miska ihan oikeesti. Saatana häröäijä. Se on hyvä, kun on nyt vittu lastenkotiin ihmisiä, kun ne kävi samaan kouluun. Vittu ne flippaili. Vittu mä oon naurannut niitä niin paljon. Jotenkin huvittaa, kun katsoo aina kaikki nämä vanhoja luokkalaisia kavereja sun, mutta niillä meni jotenkin aina niin lujaa. Aina niillä on ollut hauskaa sun, mutta sit mä oon ollut vaan silleen vaan... Mä oon täällä kulmas. Koskaan mitään tehnyt paha. Moi Juki, miten menee? Mitä menee? What the fuck? Tiedät tunteet. Mutta ei ainakin sullakin ole hauskaa. Tulit haastattelut. Miten haastattelu meni? Kerro sitten kaikki. Nyt sä kerrot meille ihan kaiken, Juki. Mitä sä teit haastattelussa? Miten se meni? Millä ne fiilis on? Saitko paikan?
mitä tapahtui. Kerro kaikki! Ja toi on aika hieno näköinen lakikäs. Mitäköhän tuolla on käynyt, kun toi on niinku pre-war one? Se näyt Ruotsin maikalle, että jos et pääse Ruotsista läpi, niin vie sut syömään ja Maikka oli 60V mummeli. Kai sä sanoit, että sä puhut sille surkeet ruottiin koko sen ruokailua. Vittu mikä äijä. Ai juma. Joo, meillä oli amiksessa silleen, että porukka teippasi vastaukset kattoon, kun meillä oli siellä pieni sellainen epätasainen kohta siellä, että sinne se laitettu. Hyvin meni omasta mielestä, kysyttiin pystyykö olemaan joululaulujen keskellä ja asiakaspalveluissa hyvin myös sitä rataa. No niin, toi on hyvä kuulla, Juki. Hyvin menee. Sä sanot, että et osaa ruottia, mutta ranskaa voit puhua suoraan. Ai vittu, mun korva meni lukko. Rokki perkele! Et varmaan tehny noin. Et varmaan, en usko. Mut mä haluan uskoa tohon asiaan. Ai jumalauta. Härömies perkele. Kyllä teit, ai jumalauta, Rokki! Nyt mä en tiedä, minkä takia sä oot tatin kaveri. Vittu härömies. Sanotaan, että sait vitosen ruotsissa. No se on tarpeeks. Mitäs muuta Jukil kuuluu? Kerros nyt, miten sullakin on mennyt muuta, kun se sun meni helkkari hyvin toi haastattelus. Samalla kun Rokki kertoo sen häröjä tarinoita ja meikäläinen nauraa tää paskas tauru. Sä oot härömpi kuin Tatti. Joo, mä voin uskoa se. Ei Tatti on niin härö, Rokki on härö. Mut se, että kaikki Tatin kaverit on härö. Old timey soldier. それって いえ なるほど päästäänkö me taas haamujen kanssa leikkimään? Mä muistan, että tuossa on yhdessä Jakusa-pelissä, siellä on se on näissä myöhemmissä Jakusa-peleissä on hautausmaa, mihin sä joudut menemään, kun se on se graveyard keeperi, niin sä joudut oikeesti vetämään jotain sellaisia niinku vanhoi Edo-periodin tyyppejä käkättimeen. Sellaisia oikeat haamuja. Ja ne muuttuu koko ajan vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. On erittäin hieno kohta. Ja sen näissä peleissä on aina ollut jotain haamuja. Aina on jotain haamuja. Siellä on esimerkiksi kirottu DVD, minkä sä löydät. Kun joku tyyppi heittää sen sulle ja sit se on niinku referenssi tohon kaunaan vai mikä se on. Mut se haamu itseasiassa jeesaa sua. South Park the Fractured But Whole. Noni. Pistetään toi lista. Pistetään lista. Fysiikan opettaja kysyi joskus, mitä saadaan, kun yhdistetään se ja tämä. Vastaajat sama kuin sinä ja minä. Otetaan vaatteet pois ja mennään siivouskomero. Ongelmia molemmille. Vittu sun kanssa, saatana Rokki. Vittu rotta. Ai juma.
マジで。うん。ほう。Kitan Amasawa. Mr. Neverstein, my grandfather. Ho! Ha! Eh. My grandfather's has been missing ever since he passed away about 7 years ago. Jos mä en tietäis kontekstia, ne puhuisit kissasta, mä sanoisin, että tossa olisi kirjoitusvirhe, mutta kun siinä ei oo. Mutta on silti himmeästi kirjoitettu. Siivollut ja leiponut ja katsonut Disney Plus. Mitä sä oot leiponut, Sir Yuki? Mitä se Yuki on leiponut? My grandmother parted off. なるほど. Muffins eteläivi. Ai juma. On sitä tullut tehtyä vaikka ja mitä. Mä en koskaan oikeastaan tehnyt mitään ihmeellistä. Mulla ei ikinä ollut mitään tollas niinku super siistiä tai härröä meininkiä. Mä oon ollut itse asiassa ihan helvetin tylsä. Mä oon ihan vitun tylsä ihminen. Suuri asia, mitä mä ikinä varmaan tehnyt, on se, että mä oon kiivennyt jonnekin koulun katolle, mennyt sinne välitilaan, kun siellä on se luukku mennyt siitä niin sinne pyörimään. Sitten ollaan, tietenkin näpistely on normaalia, se mitä kaikki kakarat on joskus tehnyt syystä X. Mut se ei ole mitään, mistä pitäis muuta oikein huiskella. Mut se on jotain, mitä kaikki on tehnyt. Mutta mä en oikeastaan tehnyt mitään ihmeellistä. Mä aina olin jotenkin sellainen niinku, Mä vaan oon. Mä vaan hengaan. Kerrankin pari ajan jälkeen oli kusella nurkalla. Poliisi tuli taputtaa kesken tapahtoa. Sinähän päissäkään nyt ja kusi poliisin kengille. Sekä hollareille. Vittu von Rocki. Rokki mies, mitä sä duunaat? Jumalauta. Ihme jätkä. Rokki vaan menee siellä niin. Anteeksi, please, mitä sä siellä? Sais olla teillä tänään lihadiskillä. Mä en oo mitään juonut. Sillä se rokki ollu siellä. Sitten karkuu kolmikäteraus niin, kun pitkälle ei päässyt poliisille kerkeen sanoa, että ootko kussu haalareilles. Vittu rokki. Anteeksi, hellä poliisi, mutta heillä näyttäisi olevan kusta haalaleilla. Oletteko kussit päälle? Siinä on mun esitys rokista kännissä. Sä oot koskaan saanut jälkiistuntoa, vaikka heitti kiusaaja lumihanke ja kaadut myös lumihanke. Ja sen sanoi opettaja oikea niin kiusaaja opettaja vastaa voi. Joo. Toi oli aina se kauhea, niin kuin jotkut ovat, että on mielenkiintoisia, mutta onneksi oli sentään sun puolella tällä kertaa. Onneksi. Desga. Sä olit 8-9-10 oppilas. Yläasteaja. Noni. Aika nice. Mulla oli itse asiassa ihan ok numero kans. Keskiarvo oli mun mielestä 8 tai 9. Hmm.
kuuntele spooky-musiikki. Säätä kerran joulujuhlassa. Rehtorin penkkiin pianotyynnöi teipattiin mikki siihen todella ja lopettajien paikat oli orkesteri. Soitittu kavoja edes. Rehtori meni vähän punaiseksi. Jumalauta, Rokki! Vakatta. Jumalauta! Meillä oli ainoastaan näin, että joku heitti kutinapulveri meidän vitun vaatteisiin. Ai helvetti, se oli helvettiä. Hyvä, kun liikkatunnin jälkeen meet niinku suihkuun. Sit sä tuut takaisin heitä kaikki kavat päälle. Vittu, satana sitä kutinan määrää. Perkele! Vittu, se oli ihan perseestä. Mä tiedän vaan sen, mä jahtasin yhtä luokkalaista yksi kerta biljardimäälää kädessä. Tuutelin sen, nyt vittu. Jostain sit mä suutuin just ihan turhaasta asiasta, mutta sit mä lähdin jahtamaan sitä biljardikeppi kädessä. Vittu, se jätkä juoksi. Mut se on ylpeä, kun rehtori tuumaa, että voiko Rokki tulla rehtorin kanssa ja nyt heti. Ai se ties, että se olit sä. Miten se ties, että se olit sä, Rokki? Miten ihmeessä? Hai. Yagami-san. Mennä selvittämään, onko tää kissa murhaaja. Arigatou gozaimasu. Me ollaan nähty nyt UFO tässä pelissä. Siis ihan kunnon UFO. Yagami missas se just sekunnilla, kun se kääntyi typerästi ympäri. Ja nyt me jahdataan haamua. Okei. Suu. Sä oot ainoa, joka käkät tän aivan punaisena. Just edellisen päivänä oltiin sanottu sulle, että mitä juttuja ei tehdä. Okei. No sit se on ihan ymmärrettävä, että se tiesi, että se oli heti se. Ai niin, mulla on muuten toi lista sit. Jos kiinnostaa mitä pelejä siellä, niin se on ihan mun Discordissa. Mä laitan sen ihan julkisesti sinne. Ja siellä on tota noin niin override-nappula. Tota noin, minkä pystyy riviimaan 40 tonnilla. Et se on seuraava pelissä, sit se, tai seuraava striimissä on sit se kyseinen peli. Pääsin päivittelen sitä Discord-listaa pikkuhiljaa. Mut ei mulla ole mitään listakomentoa suoraan, että pääsee siihen. Mä ajattelin, mä teen se kaikki Discordin kautta sitä varten, että se on vaan jotenkin easympi mulle. Se yhdessä samassa paikassa on kaikki jutut. Sä käyt jääkaapin ruokapolitiikkaa hakemas. No nii. Galaktikassa oot kuoli. No nii, se kiipiä Rokki. Sano sille, että menis töihin. Yagami-san. Nyt mennään selvittää tää ihme. Juttu. Cafe Plague. Plague. Olkaa varmaan tuo Battlefront 2 kuoleva pikkuhiljaa. Se on mahdollista. Se on kuitenkin ollut aika kauan pystyssä. Siellä ei paljon niinku... siellä on paljon replayability, koska se on sama kuin Call of Duty, että sä vaan räiskit niin pirusti. Mut yksi asia, mikä on huono Battlefront 2 on ne skillcardit. Balanssi ja sit toi aseitten uppaaminen ja muokkaaminen. Kun siellä ei oikein oo sellaista niinku kunnollista uppaamista, että sä voisit tehdä sillä se aseen, mitä sä haluat. Että se funktionaalisesti toimii niin kuin sinä haluaisit. Jonka takia mä vähän kyllästyn, kun siinä Battlefront 2 sä ehdit paris tunnissa selvittää, mitä siinä tehdään. Shigoto dakara na. Targetto ni kizukare nai kotsu on kaikki avattu? Niin. Watashi wa kizukare chau koto ga ooi desu. Ja, nan de tada no koukousei ga bikou suru kikai aru nda yo. Jiken no nioi o kagitsukeru to. Nitto ba imma ga katta. Aite ga donna yatsu ka wakaranai shi kiken daro. Iyo, shikashi, jiken ga hassen suru mae ni fusegereba onnoji desu shi. Ya. Ei tossa orava. Omae ga jiken ni makikomareru zo. Sono shiten wa nakatta desu. Ikaremasu ka? Joo, mä tykkäsin aina tästä Battlefrontista sillä, että... ここだな。これが意味するのは。
tuolla laitin. Mä tykkäsin taas sen, mä otin siihen hevin käyttöön. Sitten kun oli niitä Starfightereita, kun meni siellä, niin mä räiskin niitä vaan sen miniganin kanssa jostain kulmasta leikin turrettiin. Verge of Death, Ardent Crane. Tosa. Cancel your actions by evading. Applies only to cranes that while your health is low. Kato ju. Sä vaan lentelet ja räiskin menee kaikki Grand Force. On sekin oikea tapa tehdä asioita. Tai mitään muuta, mitä mä saan. X-Finition Blow. Paremmillaan 10 kill streak. Nice. Extrudes a tiger dances with crane. An attack of pure devastation. Pierce through the enemy with the energy you build up. Uses all of your X-Gage. Damage depends on how much X-Gage is spent. Near an enemy in agony. 110. Ah, oi, kato perkele. Sorry. Mä nyt vähän luin asioita puusta. Eikä se nyt haettaa yhtä. Noin. Se nyt on vähän tuommoista. Oi. You dropped something, lady. Ano. Mitä sä tiputit? Handkerchief. Noni. Eikö hetken, mihin suuntaan mä menossa? Mihin sä tää paikka nyt taas olis? Eikö se tuolla se on? Joo. Pitäisikö toi lausua plague vai plague? Koska se on P-L-A-G-E. Kun plague ois taas sit taas toi niinku se vitu mustasurma epidemia mikä onkaan. Ja sit taas P-L en mä tiedä. Niin no rutto mikä onkaan vittu ihan sama. Sama asia se kuitenkin on yhtä paska se oli. Amasawa no oji-san ga yumeena misteri-sakka datta to na. Igoi desu ka? Ya. むしろ納得。リリリリ。この祖父にしてこの孫ありだな。そう言われるとプレッシャーです。甘さは北の孫として恥ずかしくない人間にならないと。そのためにはやはり数多の事件に関わり探偵としての勘を。無駄に事件に首突っ込んで恥さらすとまずいんじゃない？甘さは北の孫としてはさ。我慢をすると。好奇心がうずく謎を嗅ぎつけると甘沢北の血が騒ぐんです。厄介なものを受け継いじまったな。どんなにパーセンオベラマイノバロンプレイクはプラグプレイクセイボイオーラマジバッコロプラグだプラグ。Kun se on PLAGE. Haluaisin haluaa tätä tyyppiä käkätti mennä. Eiks Blake oo plaketti? Plaketti. En mä tiedä. Mä tiedän vaan se, että jos sä lausut niinku plug, niin sit se on se niinku tabletti, mikä yleensä on jossain. Kun niinku on sellainen jossakin patsaiden alhaalla esimerkiksi sellainen. Niin sitä ei kutsua vaan niinku plague. Tai joku plug. Vai mikä nyt olikaan. En mä tee.
oli mikä oli. Se on jotain. Joku semmonen. Shibaraku mitoketten. Regardless. En mä tiedä. Se, että sun kahvilan nimi on Plague. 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 Blue Clee Pla Blue Blade. Niin. Tää on vähän pöliä nimi. Helvetin, pääsääkö saatana missä osuu kahvi? Ai niin, se on loppu. Jaha. Onks koskaan kysynyt naapuriltaas, löytyykö sieltä kahvi? Hajimemashite. Domo. Heroin ripped straight from one of his novels. Toi on toinen! Kun sulla on heroin, ja sit sulla on heroin. Sulla on heroini, ja sit sulla on sankarinainen. Tai sankaritar. Jos tän näköinen sankari menee kahvilla, yhtään niin se on poliisi. Mene sinne sankari kysymään röökiä ja kahvi. Anna niille vaikka vittu, ei vittu osa käteen. Mieluummin haet kaupasta. Jotenkin kerrät mieluummin kaupasta hakemiseen, kun se etsemät naapurin kysymään ja joudut ehkä poliisiasioihin. Ilemeo. Ei, tossa on rava! Voi vittu, täällä on sisällä ravaa, se pitää hakea. Hoo, kontrollikin on palas. Worth 2 million yen? Ei. Huu! Amasa! Masaka! It's from when I splashed ketchup on it, I was like... ですが。 Patsasana. Miau. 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 Lugu, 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 lugu. Amasa. The locked room. Suljetun huoneen mysteeri. Come on, get a window lock and hold. In the morning. Tästä tulee kiva. Magical.
When the cat cries, misfortune comes on. Huh. Nah. Vai kissa sanoo meu, tommonen patsas vieläpä. Vittu, siinä olisi mennyt kyllä pää. Haluaa rahaa. Ano. Onegai shimasu. Hai. Katsotaas. Get back there, Stan Evans, and turn away from the genuineness. Arigatou gozaimasu. No niin, nyt meillä on se unlucky cat. Ano. A bit of pawn. Älä teleportta mua, älä teleportta mua, älä teleportta mua. Yes! Missä seinä oli, missä seinä oli, missä seinä oli? Tosa! Korea, korea insuri. Noni. Kukukarada. Tossa. Come on, babe, brown. Sekin oravaa tehty. Saksattava orava. Completed. Mulla mä voin. Elä sanoa, et sotsi! Kietrek! Ui saatana. Nyt sattuu. Nyt on ne kultaiset viikut sattuu. Mennäis tulla jännä kaikkea dojaa kohtaan, kun tulee säikäisiin niin paljon yritä tyyppiä. Pelottava kaveri. Irasshaimase. Beef bowl, chicken crash. Tuntekin kana. Itadakimasu. Minagitteki. Gotsousama. Teke niin mielellä lähtee kävellä keskustaan suoraan vaan itun kauppahalliin. Osta siellä niitä kanatikkuja olla vaan nom. Ja kanavartelut on oikeesti paras osia ikinä. Auto! Meinas ajaa päältä. Ei ole lähelläkään. Not even close, baby. Missä muualla voisi olla orava? Mä löytän, että tuolla voisi olla orava. Tosakin saattaa jossain olla orava. Näin olisi orava. Ei. Blin! Voidaan sanoa. Parantemukkina!
Tokunaga matalaksi. Sit ollaan sanoo, moi, sinne menee. Yes, näin. Ho? Hetkinen, miten mä skippaan koko ajan se Crane Style tuossa? Nyt mä skippaan koko ajan jotain. Häiritsevää. Ano. O. Hajimemashite. Ja. Shimada-san. ヤガミさん。 Miten ihmeessä tossa sitten tulee? What? Oli mielenkiintoista. Masako. Joutu saa sitä kans. Okei, se on tossa. Tuo menee. Nanda. Toyukoto wa. Mutta Arson. Ano. No mä saan halus heittää vähän Dartin naamaa. Let's go play dartsit. Teleporttaaks tää meijät vai? Veny. Okei, tästä suoraan arkaleen. Tää on helppoa. No niin rikki näin rans. Kai se on pakko lähteä käymään suihkuus, joku haisee siltä, että ois kuollu heitetty viemäri ja viety. Mälliämäri, nekrofiliinusi. Jumalauta! Mene sinne suihkuun! Nyt! Now! Do it! Mine! Härrö minä, helvetti! Tommosta!
Äkkiä sinne suihkuu ennen kuin joku soittaa, että joku on kuollut sun asuntoon. Naito! Kaiton! Ja tu dešal. Jorgen, the hell is there? Before you smell like death itself. Come on, do it now. Siinä on mun arvot ensi per... Impression. Yes. 3-20. Fuck. Ja kato, se ei ole sille. Tidolidyn. Joo, palatko? Hellitsyty palavaa shampoosta. Älä nyt hankaa niin kovaa. Kitka on olemas. Tarkka heittäin. Final round. Helppo. Yes. Naito! Tää peli on rikki. Tää on niin rikki. Katsotaan, näkyykö ympärillä mitään ihmeellisiä haamuja sun muita? En näe epäilyttäviä juttuja. I win! Tiri. Osha! Amasa. Oi ei. Sassuruni. Mulla on se Miracle Batti käytös. Naruhodo. Soieba omae, juken benkyou wa daijoubu nano? Sono koto wa amari kangae nai you ni shite masu. Aseruto suiri nōryoku ni shishō ga deru no de. Juken benkyou ni shishō ga deru hō ga mondai da to omou ga. Oi! No. Pölöttyypi.
Hetkinen, mä päästän tätä kautta menemään. Mä oon pitkään aika kulkenutkaan täältä. Hetkinen, voiko tää tarkoittaa, että tää voi olla uraava? Kenties. Do I see a squirrel? No, I do not. Hyvä, kun mä vaitin jotain hitu oraavia täällä. Where are my squirrels? Toi olisi mielenkiintoinen kohta asua tommosessa talossa. Toivotetaan enemmänkin olla toimisto. Mitäs täällä takaa? Mitäs täällä on? Niin kuin Bernard Robert. Tää kumia. Lisää kumia. Nenä kutiaka. Mitäs täällä olisi? Asioita myös. Hei! Kunoeva. Rampo! Jos, jos. Parpark. Jos, jos. Kitana. No niin, se löysi. Hyvä Rambo. Mä arvasin, että siellä oli Rambo. Pääräks tänne? Ei pääs. Arvi. Se on myös tällaisia pieniä kohtia, mitkä vois niinku periaatteessa päästä tohon mäpin ulkopuolellekin. Sä et pääsis kattoo oikeesti tonkin alueen kokonaan, kun toi näyttää siltä, että sinne pääsis tosta kohtaa. Ja tuolta. Mä tiedän, että on tehty vahin, tai näyttää tollaset, mut kuitenkin. Se on ihan kivaa. Nyt ei kai silleen mut mitään. Esimerkiksi tässä kohtaa. Ei tässä oo mitään reittiä tonne. Miksi sinun on pakko olla toi? Vähän pöliä mun mielestä. No, päättinkö sitten onneksi tää päin? Tos vähän old circuitia, sit käydään ympäri ja ollaan moi! Tämä on niin hyvä. Luovuttaisit jo! Become a family man. Mitäs täällä löytyy? Paljon kaikkea tavaraa. Mun sit just jossain on oraava, niin se on jossain tällaisessa seinässä. Ei oo. Ihmeellistä. Ok. In we go. Mennään täällä orava. Literally inclined and athletically inclined. Hi.
Tää Masa vaan haluaa katsoa, kun pelataan vähän vesistä. Tää musiikki. Yes. Nyt tulee mieleen vanha vitu. Kattobas. Vanha tota nyt toi. Toi story. Siihen oli jotenkin tällä musiikki kans. Tietyt kohti. This unfixed masterpiece. Mä en akkaroista sitä risukyntöä mietäs. Intel from a distance, okay. In that case.
Jätkää yhtään häiritse tässä niinku drooni näin lähellä. Mitä? Miks tää kelpaa siihen? Onks tosissaan? What? Onpa ärsyttävää. Pitäkö mä joku diskaat päällä? Noni. Totta kai. I am Dracula! Anta tulla. Dracula hoitaa. Dracula. I will beat this cunt down. The Dracula hoita. Älä kettule Dracula. What? Yagami-san. Sassuru ni. ヤガミさん なんだ? お? え? ペンシュドゥドゥドゥドゥ怪しいな これは? ん? あ! Mielenkiintoista. Toyukotoa. Nandatte? Sassuru ni. Naruhodo. Kokeilla sitä.
まさか。Vittu mikä ääni kyllä. Masaka. Chotto. するに。つまり。Mitäs sä pääsit pois sen huoneen? Mä haluan tietää. Ha? ママさ、察するに。
察するに。ほい。ママさ、ええ、ああ、ei päästy kattoo haamui. Aika sad. Mä oisin halunnut haamui. Haamut ois ollut kivoi. Saddenings. Haukutus ja saddenings. Papadipadupadapadipapu. Okei, kasino voi jatkaa, fotografi voi jatkaa, kelspaari voi jatkaa. Roboteksi voi jatkaa, mä en halua jatkaa roboteksi, koska se on... Nörtteily, joka on tylsää nörtteily. Se on ihan siistiä, että siellä on niin kuin roboteita, mutta... Mä olen nariseva ovi. Harraus veitsille käy. Let's see. Mitäs täällä on tekemistä? Tuolla on toi. Onko mun playpassei sinne vieläkään? Kun siellä tarvittiin playpassei. Tarvittaa mua vieläkin. Katos. Ai niin, mä voin tehdä näitäkin. Tuolla on tollanen, three-way chippi. Missä täällä on kaikki ne? Come on! Oh, aina tää varmaan sit. Ja nyt pitäis 6 kerätä. Okei. Okay. Siinä tapauksessa mennään takaisin toimistolle. Katsotaan, mitä siellä löytyy. Tässä pesä oli täällä. Tip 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 tip. Aika farmasia on Rekunen Casino. Ha! Mennäkäämme tuo. Uijo!
Nähdään sitten sinne. Oliko pakko? Vittu, toi oli hyvin herätty. Iskun ei välttämättä tarvitse osua, jotta sun hyödyt. Se on näin. Miksi mun fiilis, että täällä on sisällä jossain? Mennäs katsomaan tarkasti. Onks tosissas? Täällä ei oikeesti oo oravaa vai? Tää on niin iso paikka. Mut täällä ei oo oravaa. What is this? Outoa. Itadakimasu. Kore wa gochisou sama. Arigatou gozaimashita. I am surprised. I'm slightly disappointed. But only slightly. What's that? What's ihmeessä täällä on oravaa? いらっしゃいませ。Kakkone. Tuolla on joku spesolovihku. Voin käydä tuolla, kun siellä on varmaan joku jobi. Ei ne muu huomaa. Moronpo. Ei oo tällä kertaa mitään. Okei. Park park. Niin tätkeis. Sen mä mennä takastan. Vittu, mä oon seuraa joku Dragon Balli. Oh well.
fuck? Miks täällä näillä oli tyyppejä tällä hetkellä? Mitä hilppiä? Ah, well. Ayakawa. Nah. Ah. Round two. Ah. Kokeilla. Tuossa pakko olla joku bugitrikki. Huomenna. Mennään täältä, mulla on pari. Mulla on vanhemmin sattuva. Kato! Two pair. Two pair. Hei, Hayakawa jäi kiinni. Each one gives off a different color. What? Sumari. Synesthesia. Onks toi nyt vaan done? Oliks oikeesti vaan kaksi kohtaa, ja sit se oli done. Vittu, se oli nopea!
Okei. Mielenkiintoista. No, kerran kun se on tehty, niin... Ei kai se mitään. Se tuli tehty sit. Mennään sitten eteenpäin. Sen haluaisin mä oikeesti näyttää tarinoita, että haluan. Mä haluan, että mulla on mahdollisuus tehdä ne kaikki muutkin. Sitten kun mä voin tehdä kaikki loppuun, mä teen kerran yhdellä vuorostella. Ihan sama sentä, ei oo täällä. Se on mennyt jonnekin. ええ、職員会議ってもう終わってますよね。うん。ついさっき終わったところです。ただ沢先生は途中で帰られたんですよ。もう1時間くらい前に。え？何でもご自宅のマンションから空き巣に入られたって急な電話がかかってきて。空き巣？それで八神さんがもし来たらそう伝言してくださいって沢先生から。そうですか。あの沢先生の連絡先とか教えていただけないですか。いいえ、それはちょっと。あ、じゃあ私の電話からかけてみます。ちょっと待ってください。ほう。 She's not responding. 出ませんね。今は取り込み中かも。もう家に着いたってことですかね。そうですね。歩いて行ける距離ですから。沢先生の家がですか。じゃあ偉人町に。ええ、まあ細かくどことはお教えできないですけど。なるほど、プライベートなことですしね。わかりました。ありがとうございます。Jaha, vai että nyt pitäisi soittaa, missä se asuu? Ja sit PRB bathroom.
Rokki tässä sitten. Tulen. Sori, mä kävin tekemään leivä. Tuli 4. Tää kaikki basic jutut avattu. Suuri osa. Mut ei. Ja screening out. Kaikki pätsi toi. X-boosti. Huu. Mystery Research Club. Tai sit saa vaan sen oma luokka. Yagami-san. Okei, ei oo tää. Miks mä en voin mennä siitä ovesta? Olisiko... Ei vai, okei. Tuo on fotografiklubi, mutta ei. Harvoin tuolla ei näy mitään. Hmm.
onks tää nyt ihan oikeesti sille, että mä voin lähteä poistaa vai? Joo. Okei. Mä varmistan asiaa. Joo. Missä on joku? Valo pää, mut siellä ei oo ketään. Okei. Outoa. Tossa on vaan joku tikka, okei. Okay. Jos mä oikeesti niinku... Kato. Mikä luokka tää on? 22. Täällä ei oo ketään. Nyt mä oon confused. Nyt mä oon pahasti confused. Ah! Nyt mä tajun. I get it now. Oisko hän paikalla? Vittu mä olen dum-dum.先生の住所って教えてもらえませんか。はあ、少し前彼女の部屋に空き巣が入ったって連絡があったらしいんです。で、さっき別の先生に電話してもらったんですけど繋がんなくて。それで矢上さんがわざわざ様子を見に行くというわけですか。沢先生の自宅に。ここから歩いて行ける距離なんですよね。そうだったかもしれませんけど、 若い女性の一人暮らしです。その住所をこっそり教えるというのはどうでしょう。俺らは探偵です。少し時間をかければ多分こっちでも調べられますよ。ただそれだと今後お互い気持ちよくないでしょう。明日ご本人から直接住所を聞くというわけにはいかないんですか。理事長も 三越博の殺人動画のことは知ってますよね。ええ、当たり前じゃないですか。でも警察に聞いたら、あれは捏造動画である可能性が高いって。俺が聞く限りではまだ捏造された痕跡は見つかってません。でもしあの動画が本物だとするとですよ、江原は意図的に自分の殺人動画を流出させといて<咳> それを見た捜査当局に捏造の可能性が高いとまで言わせてるんです。警察がそう言わざるを得ない状況を作り上げてた。そして彼がそこまでやった動機は4年前に起きた息子のいじめ自殺にあります。いや、待ってください。それでは我が校にいじめがあったという前提になってしまいます。 江原君へのいじめは裁判でもなかったと判断されてるんですから。実は沢先生は敏郎君が自殺する前、当時の担任教師に
いじめがあると報告してたんです。え？なのにその後の裁判では証拠立てられず、いじめがなかったと証言させられてしまいました。それは江原にしてみればきっと許せない行為です。そんな状況があった上で三越芝は殺され、今沢先生は空き巣に入られたと言ったっきり連絡がつかない。何が言いたいんですか。それじゃまるで今度は彼女が狙われるみたいじゃないですか。 She definitely is going to be next. 俺は先生の様子を見ておきたいだけです。本当にただの空き巣だったんならそこで帰ります。理事長が沢先生の住所を教えてくれたとは誰にも漏らしません。もう仕方ない、わかりましたよ。Toiko kuten Avenue, Hamakita Park. Yes. Kirjaimellisesti tos kesti niin kauan mun aivoja tikittää ja raksuttaa. Mä olin niin varma sellainen, että missä täällä on joku semmoinen... Ai niin, rehtori! Miten mun aivo kesti noin kauan miettiä? Mä ehdin juosta koko koulun ympäri jo kerran. Tikittää ja sit silleen... Ai niin! Rehtori on olemassa. Ehkä siltä kannattaa kysyä. Pem pem, pärenem pem, pärenem pem, pärenem pem. Asun tuolla. Asun tuolla. Okei, okay. Mielenkiintoista. On mielenkiintoista alueessa. Sillä all things considering. Jaha. Tämä näyttää näin järjestelmä. Tonni 200 tosta. Ai vittu, se on seuraava. Se pata sen tyttäri.
Alko sataa. Oh. Kuwana? Nande anta ga koko ni? Shit's going down. で自殺した江原敏郎の件より前、東京でもやはりいじめによる悲劇が起きていた。当時の状況を聞き取るべく沢先生を訪ねた矢上を、そこで偉人帳の便利や桑名と鉢合わせる。だが桑名と沢先生の間に一体 何の接点があっただろう? Mites toi RK:n chairmani teki tuo kanssa? Nyt mä oon kiinnostunut. What is going on? Kuwana? Nande anta ga koko ni? Sawa sensei to tsunagatteru no ka? Anta ga? Maitta na. Dou iu koto da yo? Benriya no shigoto de kita nante iwanai yo na. Yo. なんで RKがここに。いや、後ろからも来てる。どうなってる。こいつらのお目当てはお前じゃない。俺がはめられたのだ。連中の狙いは俺だ。あんたがなんで狙われるんだ。こいつら神室町のもんだぞ。阿久津、沢先生、あの人はどうした。 どいつもこいつもだんまりかよ。とりあえず二人ともとっ捕まえろ。やりすぎて殺さねえようにや。Well then. Tästä tuli vielä kiitos. Nyt tulee että paljon. Sori, Akutsu. Sä et pärjää tuolla. Se oli virhe, Akutsu. Oon aina tehdä sun näin. Yeah.
Ylös vaan. Bastards. Mitä vittua ne arkeja jätkät täältäkin? Huh! お呼びします。助かります。 逃げるぞ、ヤガビ。先行け。こいつらあんたを狙ってんだろ。すまねえ。お前らヤガビだ。わかります、阿久津さん。下にも人をやってます。俺らもすぐ行きますんで。んじゃな。残された面倒し、仕切り直していくか。余計なとこにシャシャル出てきやがって。ざけてんじゃねえぞ、これ。 Päässyt. Ihan heinästä nytti. Oli sua. Mulla sentään lauta tänään. Sentään. Saa-sensei! Hai. Keisats ga kuru made kagi shime toite kudasai. Ore wa Kuwana no yousu o mite kimasu. Yagami-san wa daijoubu nan desu ka? Nee. Sore yori sensei. Kuwana to wa douyu? Uusi dominoi. Sä kävit ostaa. サワ先生。とにかく部屋に行ってください。それじゃ。 Mitä oli se koulus niitä vai? Ei, kun siis Kokmannilla. Noin. Kävitkö sä ostaa niitä vai? Joo. Okei. Okay. Sä kävit Kokmannissa? Kokmannilla. Okei. Okay. Okei. Okay. Ding. Huh? Oh, nice. Teme Yagami じゃねえか. Pizza laatikko. Joo. おい、なんだその目。まさか俺らの邪魔しようってのか。まあね。けどこっちも急いでるから手加減はしてやらないと。ああ、せっぱらかか。調子乗ってんじゃねえぞ。態度のおまけごときが言え。よし、顔。<笑> Hmm.
Tässä on kyllä musiikki. Oho, tää olikin vähän jätkivä, joka kättivä. に手出したんだ。これはボコボコにされても文句言えねえよな。仕掛けてくるのはいつもそっちなんだけど、しかもこれやったの俺じゃないし。ああ、言い訳なんかしてんじゃねえよ。おとなしく死んどけ。いや、あんたとんの。Tässä on kuitenkin tunti. Papari. Kuana! Yo! Matte da zo! 逃げ足が遅いんじゃねえの。もう回り込まれちまっててよ。ヤガミ、まだ俺らの邪魔すんのか。いい加減ドラム缶に詰めて沈めんぞ。それ海沿いで言われるとちょっとあれだな。脅しに負けんな名探偵。ここ切り抜けたらあんたには聞きたいことがある。沢先生は何も教えてくれなかったさ。先のことは気にするな。どう転ぼうがてめえはもう長かねえ。終わりだ、ヤガミ。やったさ、こっちのドルパ。水は紅茶なんでない。
おい、クアナ！くっそ、礼も言わずにトンズラかよ。止まれ、ヤガミ！シェバロポッ。さすがにタフだな。でももういいだろ。そりゃお前次第だな。なんだ？うん。沢先生！やめろ！相馬も来てたのか。お前までこの女と繋がってたとはな。お前らは何をやってんだ。何が狙いで動いてる。名探偵なんだろう。当ててみな。いや、時間切れだ。こいつのスマホはその辺に捨てろ。 GPS で位置がバレるからな。よかった。もう目覚まさないんじゃないかと思ったよ。うちのメンバー素人に毛が生えたようなもんだろ。人の殴り方とか加減が分かってないんだよな。そうま、意識もはっきりしてきた。いや、あんたがタフでよかった。これでじっくり話し合いができる。八神さんに礼でも言ったらどうだ。おかげでお前もお咎めなしなんだから。こいつがあそこに来たのは想定外だ。下手打ったのは俺のせいか。仕切ってたお前の責任だろ。分かった分かった。でも自分の部下にはもう少し勉強させといてくれよ。ああ、痛えか。痛えよな。見たろ。まず痛み、それから恐怖だ。痛みを感じて怖いって感じてもらうことが大事なんだよ。痛めつけても意識はしっかり持たせる。恐怖って意識をな。それで初めて情報が聞き出せるだよな。俺は人の嘘を見抜く。俺が昔親父に褒められたただ一つの特技なんだ。ごまかしもおとぼけも通じない。甘く見ないでくれよ、八神さん。あんた、あの女先生とはどういう仲なんだ。同僚だよ。ほんの何日か前からだけどさ。てめえ何言ってんだ。口挟むなよ、阿久津。あ、俺に任せてお前は黙ってろ。集中したいんだ。それに八神さんは今何も嘘をついちゃいない。
ただ言葉足らずだよな。聞くよ、沢先生と同僚ってのはどういうことだ。俺は清涼校からいじめ調査の依頼を受けてた。それで沢先生とは同僚みたいなもんだってこと。なるほど。彼女はどうした。今頃は自分の部屋で休んでる。別に彼女に用はないんでね。俺らの狙いは桑名か。そうそう、あんたあいつを桑名って呼んでるよな。どうもそこが俺らの調べと違ってる。うん、その桑名ってのは偽名だ。偽名？ああ。あいつはなんだ、あんたの前でどういう肩書きになってる。質問の答えは2秒以内だ。桑名ってのは何者だ。便利屋だ、偉人町の。みんな知ってる。こっちで長いこと便利屋をやってるらしい。便利屋さんか。へえ。その口ぶりじゃあんたも最近あいつを知ったのかな。ああ、彼本名は北方ってんだよ。聞き覚えは。そっか、答えなくていいよ。初耳だって顔に書いてある。俺でなくたってわかる。じゃああんたが言うとこのその桑名さんがどこへ逃げたか当てはあるか。俺たちは奴に用があるんだ。もし知っててもお前らには絶対に教えない。絶対に教えないね。ま、今のも嘘じゃない。ただ正確に言うと知らないから教えられないだろ。あんたはその便利屋の情報を何も持っちゃいないんだ。それが何を意味するかわかるか。お前らにとって俺は用済み。下手に賢いとこういう時損だな。じゃあ俺からも質問です。この場面で俺たちはお前を生かして返すでしょうか、それとも生かして返さないでしょうか。その顔は答えを知ってるって感じだな。多分正解だ。あっさり殺すような真似はしねえ。殴り殺しにする。じっくりと時間をかけて地獄を味わってもらうぜ。お前らは偉人町まで来て何をしてんだ。なんで桑名を追ってる。あいつが何をした。メイドの土産に教えてやるってとこだが、そいつもくれてやる気はねえ。探偵さんよ、まだまだ終わりじゃねえぞ。おい、あれの準備だ。立たせろ。暴れねえようにしっかり押さえとけ。どうだ。こんなチャンスめったにねえぞ。動画撮っとけ。お、人間どこまで切られたら死ぬかやってみたって映像だ。再生数すげえだろうな。だろう、ヤガミ。手の先っちゃから少しずつ切り落としていってやる。まずは右の手首、そして左手首、右肘、
左肘。こいつは儀式だ。てめえから行け。切り込み隊長にして。俺らもやるんすか。全員やるんだよ。今後RKに逆らったもんがどうなるか、みんなこいつの死に様で思い知ることになるんだ。ここにいる全員やるまで死なせんなよ。さっさと行け。でもやめとけ。阿久津はどうせ自分じゃやらねえぞ。え？スマホの前で証拠取られるようなマネやるわけがねえ。結局お前らが、お前らだけがバカを見る。言ってくれるじゃねえか。ふざけやがって。ならば宝ぶちまけてやる。ターボーが随分世話になったみてえじゃねえか。阿久津、これから見せ場が始まるとこだ。そこでおとなしく見てろ。いやいや、そうはいかないよ。おい、出口下げ。全員ここで始末する。分かってるな。もう今さら抜けらんねえぞお前ら。そうだな、俺もここにいる全員、誰も逃がす気はないよ。うん、やれるんだな、タボ。なんだったら休んでてもいいぞ。それはどうだろう、カイトさん。ヤガミさん、自分の手でやらなきゃ収まんないって顔してる。まだやられてえのか、ヤガミ。楽しませてくれるじゃねえ。やっぱ殺すには美味しい。ずっと首輪でもつけて手元に置いとくとするか。多分今の俺がお前をどんだけ殴っても罪に問われないんじゃないかな。情状酌量で。お返しさせてもらうぜ、阿久津。Tää mä venytä muuttunut. Ura!
Quicktime-eventit on muuttunut hiukan tässä. Siis pitää oikeesti olla niinku tarkkana. Vaikuttaa kunhan toi harkkaan siihen, minkälaiset nää on. Tämä on valmiina, jos sä saatut vahingossa päin väärän suuntaan. Niin, näin se on se suunta, vaan niissä pitää juosta perässä. Omaira on nande Kuana ottena? あいつが何をした？どうして沢先生と桑名がつながってる？質問が多すぎるな。このイカレ野郎！カムロ町で河合信也を探してたのは何でだ？お前らは何をしてるんだ？このタボ！くアクツタフだね、あの人は。しかも逃げ足早っ。野郎、あれは途中からここ逃げる隙を伺ってやがったな。しっかり余力残してやがった。マジかよ、ずいぶん冷静じゃん。ああ、こっちの思ってる以上に場数は踏んでるらしい。Se oli mielenkiintoinen fightti. そんな状況だったんですね。ああ、沙織さん、俺と電話が繋がらないってすぐ海藤さんに知らせてくれたんだろ。それでつくもが俺のスマホを GPS で追って、そっからは町中の防犯カメラ漁って俺を見つけてくれたんだ。おかげで助かったよ。いえ、そもそも八神さんはこちらの依頼で動いてくれてるんですから。それに最初に不審を感じたのはたまたま一緒にいた東さんなんです。八神さんがいつまでも電話に出ないのはおかしいって。じゃあ、あいつにも礼を言わなきゃか、うん、ええ。ところで、カムロ町で調べた河合信也の情報についてはさっきお伝えした通りです。かつて黒川学園のいじめ加害者だった河合は5年前に知人らしき男女に連れ去られたきり、それをガールズバーの女性店員が見ていて、 RK はその情報をもとに河合が殺されたと判断したようです。分かったけど、沙織さんはもう RK と関わるのよした方がいいな。あいつらヤクザより簡単に一線を越えてくる。ええ、まさか八神さんまで危ない目に遭うなんて。こっちは今沢先生のマンションに戻ってきたとこ。カムロ町で河合を探してたはずの RK がなぜかこのマンションで桑名って便利屋を待ち構えてたんだ。便利屋ですか？普通の便利屋よりも守備範囲が広い。偉人町の裏社会にも顔が利くようなやつでさ、桑名って名前も偽名だった。でもそんな得体の知れない人がどうして沢先生のところに。ああ、だから彼女から桑名の話を聞こうと思う。沢先生には今度こそ知ってることを洗いざらい言ってもらわないと。わかりました。いろいろ見えない状況が続いてます。お気をつけて。大丈夫、今は頼もしい味方が二人も一緒だから。よう、沢先生の部屋は何号室よ？今俺が一緒に行くから慌てんなって。ihme, että ollaan vielä hengissä.
Te jo murtoinen se on toi. Täällä oli toi. Sieltä kaikki otettu, sitten otettu täältä. ここで乱闘があったんだろ。ああ、もう何事もなかったみたいだね。沢先生、俺です。八神です。どうした？鍵がかかってない。え？沢先生。 Well shit. おい、タモ！八神の前に突然降りかかる清涼高校教師沢陽子の死、彼女を殺害した RK 相馬の目的は異人町の便利屋桑名を捕まえることにあるようだった。偽名を使っていたという桑名の正体をめぐり、八神は底知れない闇に直面していく。はい、わかりました。なるべく部屋の中のものには触らないと。この部屋の中で待ってればいいですか？今現場にいるのは僕とあと2人、河村町の探偵で八神さんと海藤さん。何日か前からうちを手伝いに来てもらってるんです。はい、わかりました。警察すぐ来るって。
そうか。先生を殺したのは相馬だ。あいつ、先生には用はないって言ってたのに。なんで沢先生が巻き込まれなきゃなんねえんだ。それが知りてえなら、俺らは探偵だ、タボ。普通の仇には見えねえものが見える。気づかねえことに気づける。今がその力を発揮する時なんじゃねえのか。そうかもね。この現場で問題なのは誰が先生を殺したかじゃない。なんで彼女が殺されなきゃならなかったのかだ。沢先生はどうやら便利屋の桑名と知り合いだった可能性が高い。だから桑名を追ってた相馬たちはここに押し入った。となるとこの部屋で探るべきは先生の交友関係か。その中に先生と桑名との接点が見つかるかもしれねえ。ああ、ただその桑名っていうのも偽名だったらしい。本名は確か北方だ。相馬がそう言ってた。なんだこれは。怪しいな。なんだ。目につく傷はここだな。どう、海藤さん。小さい傷だが、長い針みたいので突き刺された感じが。多分アイスピックだ。相馬が先生に突きつけてた。これはスマホだ。これ沢先生のか。そうらしいな。部屋に押し入った RK の奴らが取り上げてここに捨てといたってところか。どうする、メールとか通話履歴見てみるか。そうだね。なんだ。ダメだ。暗証番号で6000。じゃあこのまま放っとくのか。残念だけどね。他の手がかりを渡ろう。なんだ、血だ。そんなに量はないけど。ああ、そうみてえだな。怪しいな。ねえ、八神さん、それ沢先生が高校生だった時の卒アルだよね、黒川学園の。おなら間宮結衣とかいじめ加害者の河合なんかも写ってるんじゃない。ああそうだな、そのはずだ。血が跳ねた先にそんなのがあるなんてね。僕らに手がかりを教えたかったのかな、沢先生。どうする、アルバム中を見てみるか。いやでも殺しの現場で物を動かしちゃまずいか。見るなら早くしないと、そろそろ警察が来ちゃうよ。じっくり見る暇はないってことか。となると、このアルバムは一旦預からせてもらおう。警察には後で渡す。ここでやらなきゃもう俺らがこの部屋に入れることはない。一旦預かるっていいの、それって。いいわけねえだろ。それでもやるんだよ。黒川学園の卒業生らには三越芝殺しの件で不審な点があるけど、今そう考えてるのは俺らだけだ。警察がこのアルバムを見たところで何も引っかからないかもしれない。ああなら俺らが持っとくべきだな。多分沢先生もそう言ってるんだ。考えてる時間はねえぞ。杉浦、
警察の相手は俺らでやる。お前はアルバム持ってすぐここを出ろ。僕が泥棒する役？役じゃねえ。お前もともとカムロ町の窃盗団だったろ。そういうこと言うんだ。はいはい、わかったよ。Onko se äsken reagoinut? Tuossa, taas. Nää. なるほどな。すると名探偵、お前さんが思うに沢先生を殺したのは相馬和樹、神室町の RK って半グレグループのリーダーです。そうかい。じゃあそれで一件落着だな。そちらはこの現場をどう見てるんです、鍋さん。なれなれしいぞ。あんまり調子に乗るな。沢先生の部屋には無数の男たちが押し入った足跡がある。お前らも含めてだがな。まずは足跡の分析、周辺防犯映像の解析、目撃情報の聞き込みをして俺らは星たちを絞り込む。もちろんその RK も調べるよ。ご協力に感謝だ、八神探偵。さっき検視官がその部屋に入ってったみたいですけど、遺体を見てたんですよね。ああ、とりあえずざっくりの状況だけな。この後沢先生の遺体は司法解剖に回される。そのざっくりなところで死因と死亡推定時刻は？死因は首の後ろ、盆の窪へのひと突き、アイスピック状の凶器によるものと考えられる。遺体は死後3時間程度とのことだ。3時間？じゃあ俺がスマホ越しに彼女を見た後すぐだったんだ。うん、鍋さん、警察はすぐに相馬を手配するべきです。相馬ってのは今警視庁に紹介中だ。顔写真もねえのに手配もクソもねえだろ。じゃあ町に出てる半グレっぽいのに片っ端から職質するのは？ここらで見慣れない顔がいたら RK のメンバーです。気持ちはわかるが、そう熱くなんな。それより俺は便利屋の桑名にも興味がある。偉人町じゃ古参の住人だ。あいつがなんで神室町の半グレに追われてた？おまけに桑名ってのも偽名だって。沢先生とはどういうつながりがあった？それ全部知りたいですよ、俺も。肝心なところ情報がねえんだな。まあ今日も帰っていいよ。ただしいつでも連絡が取れるようにしといてくれ。いいんですか、鍋さん？ああ、こいつらは首はつけない方がいい仕事するタイプだ。口は悪いが人見る目はあるな、あんた。ふん。なんだよ。鍋さん、江原のことは聞いてこないんですね。俺この間拘置所で接見してきましたけど。ああ、あの件な。
江原が御子柴を殺してる動画が出てきましたよね。俺はその件で沢先生と話そうとしてたんです。つまり今回の沢先生の事件と御子柴殺しには何か関連があるかもしれません。なら江原から何か情報を引き出せるんじゃ。なのにあいつにはもう興味なしですか。俺らはもう江原にだけは触るなと上から言われてる。もし奴を御子柴殺しで調べるなら、その前に判決の出てる痴漢の有罪をひっくり返せたとさ。そんなの警官の立場でできるわけねえ。おかげで御子柴殺しの調べはもう誰にもやる気がない。うちも警視庁も検察もだ。捜査ってのは刑事にやる気がなきゃやめてもいいわけですか。解決の見込みがありゃ今からだっていくらでもやる気出すけどな。江原が怪しいのはみんな百も承知だ。それでも触るなと言われてんだよ。そういう事件は俺ら現役バリバリがやる仕事じゃねえ。署の片隅で塩漬けにされる。じゃあこの沢先生の件も同じことになるかもしれませんね。おい、口に気をつけろよ。これその目つきは俺らにじゃなくもっと他に向けてくださいよ。臭いもんへ蓋しようとしている上の人たちに。なんだと。よせ桜井。Paskoja poliisei. Ei voi mitään. も先生方もまだ詳しい状況を警察から聞かされてはいません。沢先生がその何らかの事件に巻き込まれたということで、皆さんにもマスコミのマイクが向けられるかもしれない。でもどうか相手にしないようにしてください。私たちはまだ何も知らない状況だし、皆さんがマスコミに何かを説明する義務は一切ありません。今はただどうか沢先生のご冥福をお祈りしてください。どうかどうか。では3年生の端から順に教室に戻りなさい。あの矢上さん、理事長からもし学校にいらしてたら矢上さんとお話ししたいと、沢先生のことで。わかりました。理事長室ですか。ええ、よろしくお願いします。おい矢上パルカ、シンネメニ沢先生。矢神さん。ああ、いや。驚きました。沢先生のこと。うん、そうだよな。Everything went to shit. 矢神さんは何かご存知なのですか。現場に居合わせた。俺が第一発見者だったんだ。え？犯人はまだ捕まってないけど、誰がやったかは分かってる。私も何かお力になれますか。事件の情報さえ教えていただければ。いや、ダメだ。こっちは危険すぎる。お前を巻き込むわけにはいかないよ。ですが沢先生の件は俺に任せてくれ。お前にだってやるべきことはあるだろ。八神さん。はい。なんだよ、そんなに落ち込んでると自慢の推理力が鈍っちゃうんじゃないか。なるほど。ええ、
そうですね。そんなことになってしまったらミスケンの活動に支障が出てしまいます。ああ、だからマサは俺とお前はいつも通りで行こう。ミスケンのみんなにもそう言っといてくれるか。そうしてもらえると助かる。はい、わかりました。おい、おや、minkä takia täällä sisällä oli oksa? The fuck? Why would you have twits inside? Oho. Sä tuli röy. Dozo. てくれましたか。ええ、もちろんです。おかけになってください。刑事さんから聞きました。沢先生の第一発見者があなただったと。うん、そうです。あなたは事前に沢先生の身を案じてました。私には見えないものが八神さんには見えているんですよね。そのつもりでいました。でも見えていたつもりのものが全然違ってきていたり、俺にもまだ消化できていないことが山ほどあるんです。それは例えば何です？異人町の便利屋で桑名という男がいました。事件の直前、俺はそいつと沢先生の自宅前で鉢合わせています。ではその人が犯人ということで？そうではないと思います。ただ桑名をめぐったごたごたに沢先生は巻き込まれた可能性があります。実は桑名というのは偽名で、神室町の半グレたちに追われていました。 RK というグループで数日前には河合というチンピラを探していたんです。河合は13年前沢先生の高校時代の同級生でした。どうやらもう私には理解できません。あなたが今日まで調べた情報量は生半可じゃなさそうだ。でも私はもう限界ですよ。方々からの問い合わせにマスコミ対応です。この老体には応えますよ。お察しします。でもやはり一番きついのは若い人たちが次々に犠牲になっていることです。三越葉君の死体発見に江原さんの殺人動画流出、そして今回の沢先生の事件です。私はそれらが別々の事件だとは思いません。どこか深いところで根っこがつながっているんじゃないでしょうか。俺もそう思います。もしその根っこを掘り出すのなら、どれだけの土をかき出せばいいのか想像もつきません。それでも八神さん、あなたには最後まで掘り続けることをお願いしたいです。そして沢先生の無念を晴らしてくれますか。あんないい先生がなんで。まだこれからだったんですよ彼女は。なんでこんな、あんまりじゃないか。今はまだはっきりした手がかりがないんです。だから根っこを掘り当てられるかはお約束できません。ただ誰が何を言っても、何人で止めに来ても、俺は掘り続けます。そうですか。ここ数日は本当に悪夢のようでした。だから久しぶりですよ、いいニュースを聞いたのは。俺も
話せてよかったです、理事長。あとは沢先生の2年2組が失敗です。矢上さんもよくご存知の通り、少し不安定な子たちがいますから。また今回の件で例のいじめが再燃したりしないか。高田さんのことですよね。わかりました。俺も学校にいるときは気にかけるようにしますよ。偶然本間ホイド。Seuraava katsin. Tai sitten. Mistä mä menen tää pidemmältä kautta? Hermo. Jakami juoksee kuuluvat tik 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 tik. Körren täspä 666. The beasts. The demons. Jakami-san janai ssu ka? Nani shi ni kitan desu? Nanka okashii desu yo ne. Jakami-san ga kita totan三越葉先生が死体で見つかって、次は沢先生が殺されちゃった。まるで疫病神みたいな。確かにそうかもな。みんなマジ辛気臭くてだるい。沢先生って男子受けは良かったけど、授業は程度低いし、大して面白くなかったし。少なくとも私は全然一緒に泣けないっすわ。偽善者っぽい。三越葉先生の時はみんなはしゃいだりしてたくせに。おい、お前も黙ってろ。は？せえぞ童貞。んだよ、こうだ。八神さん、私たちなら大丈夫です。今はわからないことだらけで、みんな不安定なだけでも、だから沢先生に何があったのか分かった時は、私たちにも教えてもらえませんか。優等生気取り、すかした顔しちゃって。何、どうしたんだよ茜、お前変だぞ今日。前にも言ったと思うけど、俺は探偵でさ、三越葉ヒロがなんで殺されたのかを調べてた。それで沢先生とも話してたんだ。彼女はその事件との関連で巻き込まれた可能性が高い。だから俺は先生のことも三越葉のことも絶対に全部はっきりさせる。いいよどうせ。ネットじゃ三越葉先生完全に悪者じゃん。昔いじめしてたから殺されて当然だったって。そうだな。なら俺のレポートが聞きたくなったら、そん時声をかけてくれりゃいい。お前の抱えてるそのモヤモヤ晴らすには、俺の仕事は役に立てると思う。なんだよ探偵って。ああうさんくさ。あいつさ、あかね、三越葉先生のこと好きだったんだよね。ノリも合ってたし、めっちゃ話してたのに、ある日どっか消えちゃった。仲良くしてたつもりが自分の一人相撲だった。おかげでモヤモヤしっぱなし、それで自分にブレーキがかけらんなくなってったんじゃないかなって。
だから今までのこと許してくれって言ってるわけじゃねえよ。自分たちが許されないことしたってわきまえてんなら上出来だ。ごめんな、コーダ。これまでしてきたこと全部。彼女には一生許されないと思ってろ。それが当然なんだから。そうっすね。でもよく謝った。Bonding with cats. Kissoja. En näy mitään ihmeellistä vielä. Hei, mä voin jatkaa noita. This means. Vedetään viimeinen puoli tunti tekemään näitä kaikki randomia. Tässä Jasu huutelee. Seuraavaksi tulee. Dono kyoku de odorimashou ka? Isho wa doe ga ii desu ka ne? Furitsuke wa nani ni shimasu ka? Saa, ikou ka. Oh no.
ったな、男子の言い方。Täällä tapahtuu. Amasa. Yagami-san. Hai. Cafe below the station. Where is this? Mä pitäis mun puhua suoraan sillä Amasavalla vielä erikseen. Okei, okay, jos pitää puhua erikseen. Vittu. Joo, ne tiedät, että sä sanoo sen, mutta se ei ollut niin täysin tota noin niin... 100-prosenttinen. Et oliks ihan varma, että pitää puhua sen erikseen. No, ei se mitään. Se meni muutamia sekuntia, mutta ei se mitään. Yagami-san. Easy peasy lemon squeezy. Let's see.
なあ。はい。ねえ。うん。ん？は？マジかよ。はい。そんな。はい。En mä tiedä, mitä se tapahtuu. Se on se tahallaan sitä varten, että kumpikaan niistä ei kilpaile toistaisekaan. Turhasta. Melkein täysin. Vähän vielä lisää. Kuka meni live? Niin. Et mä oon tähän saakka. Pena! Vai, kuka on takana? Nyt loppu tota.高梨。いいえ。うん。
ja homma jatkuu. Dono kyoku de odorimashou ka? Saa, ikou ka? Sitten kaksi kertaa vielä täytyy tehdä tämän jälkeen. Tanssilikkö tuli vieläkin ihan hyvin OP. ところで、実は、え？はい。Toinen kerta mä seivon nyt tähän. Ja mä jätän homman tähän. Sitten jatketaan joku toinen päivä uudestaan. Kunnes tää peli on valmis. Ei kauan kestä, kun mä tän kaikki noin requestit tossa noin. Se on nyt niin lähe loppu, että ei mitään järkeä. Mä luulen, että Girls Bar siinä kestää kauita. Fotografi toi menee seuraavasta läpi. Boxing Gym sama juttu, Bike Ring sama juttu. Eli Robotics Club ja Girls Bar niskasta käy niitä. Mut just nyt näkyy lää.